No niin, tervetuloa taas kaikille, niin kuin näette, hommat jatkuu, kustannurkka. Lähettään saunomaan, että ensimmäisenä, että lähettään työhommi, no, aika viileä on, mutta kyllä tuolla enimmät paskat varmasti lähtee ukosta irti. Eli puuhommia on, puukorma ulkona valaamina. Se on ihan täynnä puita, niin viiän puukolle muutamat halot. Jos se vielä ottaa vastaan ne. Tässä on kuitenkin ilta, niin pitää saunia ja ottaa vatikua ja nousee, niin saan tuo yö yli nukuttu, niin et niin mennä yötä vasti sinne ja joutua sitten oottelemaan siellä sitä viita nui veet sinne. Ui kiinni. Jumalauta! Olisiko radiohakkee? Kyllähän se on radio oltava. Ei tule muuten saunumista yhtään mitään. Ja istu, niin tämähän sitten... Runoradio on tällä kuullu. Ja mikä tämä oikeastaan oli, en muista. Joku... Ja jos tältä tassua pyysi... Niitä nuipa... Ja taas sai makkarata hurttaa... Hyvin tulee ainakin löylyä. 40 asettia kiuvassa on suhisse. Siitä noppe, siitä on hirmu kiire tässä. Aikataulut painaa päälle. Sillä puukko ja punaisena soittelee, kun että alattu monta puiteko. On niin kylmä kulma mökissä, vaikka kesää on. Että ei osaa sieventää. Ei, vaikka olisi kuinka makkarata tarjolla. Että onpa siinäkin taas viisi. No, eikö tuo laski ollenkaan tuon irtinnessi? No, ei jaksa kattoo sun naamaa. Eikö jään puuhommissa meni ukko ihan yltäpäätä paskaa. Koira haukkuu sille. Varo syöminen. Nämä no. On ikuinen. Välillä sitä ei tunne. Loppuko sitä veet? Aina se on silti mukana, sillä jostain se aika impää tietenkin, pinnalle, ne loppu näköjään. Sitä luuli edellisellä kerralla. Ei lähtenyt kuin juttu edes alaspäin valumaan yhtään. Tästä mä en toimittamaan saunan kylmässä vielä. No. Ei mahan mitään. Ovet kiinni ja... Yritetään olla niinku sotkematta kaikkee. Makkarat siitä yöpalaksi, nyt vaan makkaamaan sinne vaan. Päästä heti aamulla työhommiin. Elää sano, että puli soittaa. Mielähän se soittaa. Oho. Terve! Tää valoja ekana. No tervepä terve. Minä koisin soittaa joka talo. Ei sä ote tota poista. Ei kukaan vastaa perkele. Niin ei vastaa kyllä. Pääsin kyllä hakkeen tätä nappueesta. Pitäis päästä. No nyt on paha paikka, kuule. Sä herät nyt keskellä yötä. Haista vittu. Tuskua, että jos minä tästä itse lähden, en tiedä oikeastaan. Joo. Painu helvettiin. Kyllä ärsyttää toi joukki. On niin humalasta, että kello on 2 vasta. Herätti meidät keskellä yötä sitten. En varmaan hae. Vitu mulla. Siinäpähän makkaa sillä bussipysäkillä. No, mennään vaikka ottamaan telkkareen, niin vatiku ei nousse tästä noppista. Tämä on tämmönen hyvä tippi, ketkä ei tiedä. VK1 on näköjään kanava. Legendaarinen tuo... Kaikki varmaan muistaa tuo ennen aikaa oli aina tuo... Musta ruutu. Eikö me mentiin tuon telkkarin läpi? Tässä pitää noin 5 sekuntia vielä istua, niin... No eikö se riitä. Riittää, että herättään kuuve aika aamulla, niin päästään... Virkenä työhommi. Heti kuuveks lähettää... Kylällä ei varmaan kannattaisi lähteä, kun traktori on alle. No yritetään saada Turoa vastaan tuolla. Voitaisiin kanssa pellille jotain. Jätetään koripallo tonne siitä. Oi, tuloppaan kilahti. Oi voi. No, täällä on puut. Ei maahan mitään. Jatketaan hommia kohta. No niin, ollaan täällä matkalla. Kohti suurta unelmaa, eli puukon kotiin, ja tällä on kunnon bileet käynnissä varmasti. Sillä ottaa ukko teepata sillä viinapullo kädessä meitä. Mutta missä se Turo viippi? Ei näkynyt matkalla ollenkaan. Mulla on sillekin asiaa. Kyllähän se siellä on. On sillä paita päällä. Miten mä muistin, että se ei ole paita? Eikö jokeilla ei ole paita? No niin. Selvis sekin vääryys. Otetaan tuo parking brake päälle. Hydraliikat pitää olla tietenkin päällä ja... Terve, mitä puu
go. Siitä otetaan tuo auki ja otetaan käsikaasua. Noin. Haista pass. Ei, mikä täällä mättää? Miten se nyt ei nouse? Mikä on väärin? Mikä, mitä on kapatellut väärin? No voi hitto. Onko meidän traktori hajonnut vai mikä tällä on, kun ei nouse tuo? Voi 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 voi. No. Pitää kaikki tehdä näköjään itse. No niin nyt. Mitä lieppu kiitti, en tiiä. Mutta sinä tulleet puita. Hörvee. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Ai ryyppy, no anna ryyppy. No ei sitten. Siin on vähän vaavan paljaa. No kiitos. Vaan ostu kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Joo, kyllä sillä pärjää. Varmaan lisääkin tarvihän näitä, niin voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla niin. Ai lissä, no pitää tuua joku päivä tässä. No morjens. Hei, puukko. Ei muistella pahalla. Noin, tehdään tommonen kaatotemppu tuohon. Tää on toinen urakka vielä kesken, eli tämä traktori saa äkkiä tonne tielle. Noin. Toki äkkiä ovet kiinni ja mistä päin turo tulee, se on yllätys aina. Ei. No niin nyt. Ja käsikasun näköjään päälle. Noin. Tuo tuohon. Nyt meillä on tämä kone täällä asemissa, eli voitaisiin vielä tuo varoituskolmio laittaa, täällä on siellä tämmönen kauheus tapahtunut. On niin vaikeeta sanoa. Siihen laitetaan se pystyy. No. Siinä. Nyt on hyvin. Se Turo osaa väistää, että hirmu onnettomuutta, mikä täällä on sattunut. Meillä on täällä toinen jätkä, tämä. Painu vittuun, saatana. No pitää sattune tänne päin. Oika on painava jätkä. Kyllä tuo viina lihottaa isonkin miehen näköjään. Ei tämä varmasti herra. Tuolla laitetaan postiluku viereen. Makka siinä vähän aikaa. No niin, ollaan saavuttu tänne kotipihaan. Jipii! Ja puukko on täällä mukana. Ei näkö nyt Turro missä tuolla matkalla. Sellainen varti oottelin sitä, niin ei tullut vastaan. Niin päätin otan tähän kyytiin ja toin kotipihalle nyt tämän jätkän. Että nyt tämä niinku saa pääselväksi, ennen kuin tämä voi jatkaa omaa elämää. Tämmönen ihmisvauva täällä meidän luona nyt makkaa pari viikkoa. Siitä viian tuohon. Oho, enää meidän satsumarikoo. Kyllä me lähtee tuon vielä mennytkin soraa monttuun tuon jätkä tai suohon käyvän upottamassa äkkiä. Peliä ei nimittäin voi savettaa nyt, se häviää muuten. Ja nukkumaankaan en kehtais mennä, kun se tulee varmaan yö ja on pimmeitä, niin enää mitään. Eli mihinkä vietäs tuo jätkä? No tietenkin tämä auto täällä, tällä voi tuonne jonnekin mehtää se heittää. No. Aukee. Okay. Mikä se nyt oikein mättää? Ei oo totta. No on mennyt vähän sivuun ovi onneksi täällä. Laitetaan ukko tuosta kyyttiin. Saa nähdä miten käy. Mihinkä eksyttää tämä ukon kanssa? Tämä on niinku pakko hävittää nyt. Poliisit jo ehtii muuta lähden ihmeessä. Kävi aiksi tuossa ovella joku kahtomassa, että vai ei käynyt oikeesti. En ruppe taas puhumaan omia, niin porukka taas uskoo kaikki mitä mä sanon, niin joutuu niihin vastaamaan kun päivän niin samoin kysymyksiin sitten uudestaan ja uudestaan. Sinne vaan. Siinä on nyt jätkä. Ei, ota käsi oven välistä pois. Noi. Nyt meillä on kaveri mukana. Mikä tällä tälleen värisee tällä pelissä? Nyt hävisi. Varmaan pukittaa koko peliin. No.
että viemään tuo ukka jonnekin möhtään. Sitten en tiedä mitä tehdä. Puut on kuitenkin saatu vietyä, se on pääasia. Rahat on saatu sieltä ja mitä että. Enää nyt siihen jää kiinni. Onko tuo ukko, että onko sitten niin paljon, että tämä auto ei kulje kunnolla? Se voi olla mahdollista. Nyt tarvittaa hyviä ehdotuksia, minnekä viiän tämä ukko. Yksi vaan paikka juna alle vie tuossa lähellä, ei tarvitsisi kauaksi ajia. Sitten on soraa monttua. Ja voitaisiin jonkin suohon upottaa tämä. Ja niin. On tainnut muutettu 4000 tilaa ja tulla täyteen, eli kiitos kaikille. Hirmu määrä on. Seuraava tavoite on sitten 5 000. Siellä on porukka siellä kaikkea spessuja, että mitä tulee. 4K-spessuksi ynnä muuta, mutta minä olen luvannut Sun Summercardin kunniaksi live-streamin. Se toimii nyt niinku spessuna näille, mitä nyt on tullut. Mulla oli oikeastaan muuta ideaa, että vielä on. Sitten niinku vaikka 5 kohta, niin voidaan miettiä joku toinen spessu siihen sitten. Omaa joku järkevä. Omistaa 1 video sille sitten. Ja siitä. Homma jatkuu. Ei passaa mutta liian kovasti. Aija. Elää kuole nyt. 1 kuolema ja tämä save on pilalla. Meinaa aina unohtua nuokin jutut. Kiitä hyppyristä väjiä, että nui voi ku pomppii. Vähän ihmetyttää miksi se Turo Aktio hävinnyt. Tää ei näy missä. Onko taas peli pukannut? Tää olis ensimmäinen pysäkki. Ui, elää tulee sieltä junaa. Ei muuten näy junnaa. Mikä on hyvä paikka nyt? Varmaan voitais tonne suolle viiä. Tuossa lähellä on tommonen suo, niin juna alle on niin monta kertaa laitettu kaikkea, niin tehän jottaa uutta välille. Kahtokkeen vaan nyt tulee Turo vastaan ja kuollaan. Silloin menee tosissaan oikeesti hermo, jos nyt sattuu tulemaan tämän mutkan takkaan vastaan. Oho. Meinaa sutien vähän. Hajousiko? Nyt on paha mutka. Me ei passaa tappaa itseensä. Ai, kun meinaa lähtee. Uhuh. Huomisesta en tiedä mitä tulee sitten huomenna. Tuleeko summerikarja tai jotain muuta? Ei oo niinku varmuutta vielä keskiviikosta ollenkaan. Video kuitenkin tulee, tarvii sitä murehtia. Putki sen kun jatkuu. No. Jos porukkaa kiinnostaa tykkällä videosta, niin ehdottomasti kaikki vaan painaa sitä tykkäysnappia. Tää on hyvä huomata, kun aina porukkaa pyytää tykkäämään, niin tulee hirmu määrä. Sitten kun ei pyyvä, niin huomaa saman tien, kun se määrä laskee aina. Ei siinä mitään. Nyt on tämmönen mukava havainto vaan ollaan huomattu tässä. Joi! Oi saakeli! Et oo tosissas, miks? Voi... Ei... Save on pilalla. Kyllä voi sanoa, että kuoli ukko helposti. Ei oo totta. Oi... Oho, kun oli se kuulokketkin mikkiin. Sori kaikille, mutta nyt oikeesti ärsyttää ihan saatanasti. Oi saamari. Ei niinku taas mikään lähe. Eilen aloitettiin uusi save, että uusi elämä. Saatais kunnon save, niin nyt kuoltiin saman tien. Save on pilalla. Joo. Turhaa vien puut niinku vei äsken ja... Ai voi, ei oo totta. Semmosta tänne. Ei oo oikeastaan niinku muuta tähän hommaan enää, että... Huomenna taas tehdään jotain uutta. En tiedä kyllä yhtään mitään. Tai no minunka ikinä tulleekaan Supercar-videoon, niin sitten pitää tässä niinku miettiä uusi homma. Mutta joo, kiitos ja anteeksi taas. Näin kävi tällä kertaa. Kuvolemaan korjas klapaan, ei maahan mitään. Se oli lyhyt elämä tällä kertaa. 2 jaksoa saattiin. Kuolema oli vähän tuommoinen outo hento kuolema, mutta ei maahan mitään. Kiitos kaikille, se on morjens.